Hei, olen Erkki Laitila. Esittelen tässä semmoisen systeemisen teeman kuin viisautta tavoittelemassa, ja se esittelee metayliopiston tässä moodissa. Sopiva symboli tälle on pöllönkuva. Ja tämä on 154. video metayliopiston blogissa. Avaukseksi lyhyt kertomus, mistä ollaan tähän tilanteeseen metayliopistoon päädytty. Eli siinä on pitkällinen tutkijaura takana ja vielä pidempi IT-ura sitä ennen. Ja lähtökohtana, että pieni on kaunista ja merkittävää ja systeemi selittää, sitä kautta tulee ison ymmärtäminen. Ja metatieteellinen ajattelu lähtee siitä, että meillä on tietoa ja se on täysin toimialaa. Tieteenala riippumatonta. Tiedosta saadaan järjen avulla ymmärrystä. Siinä on koko idea, missio. Tieto muodostuu tietynlaisista alueista, käsitealueista, joita voi oppia, opettaa, tutkia, kehittää, siirtää, muuttaa, päivittää ja tieto edistyy. Tässä on konteksti, jonka mukaan metayliopisto näitä asioita käy läpi eri videoissa. Yläosa lähtee kokonaisarkkitehtuurista ja alaosa liittyy muutosjohtamiseen, eli se mitä saadaan pääteltyä, niin se voidaan sitten siirtää maailmanlaajuiseen käyttöön, jos aihe on erityisen hyvä. Tässä on tämän videon logiikkaa, eli nämä numerot 1, 2, 3, 5, 6 näkyvät sitten täällä, ne on osia täällä PowerPoint-sivustossa. Ja sitä kautta, kun näitä voi erillisesti käsitellä, opetella, siirtää, niin se antaa mahdollisuuksien oppia tätä täysin metatieteellistä, monialaista, poikkitieteellistä ajattelua käyttää hyväksi. Ja tämä 7. kohta on vielä numero 7, avautuminen verkostoksi, jos päädytään edistämään jotain asiaa, esimerkiksi resurssipohjaista taloutta tai muuta vastaavaa, niin 7:lla se sitten tapahtuu. Tämän päivän esitys oli oppia nimisellä foorumilla. Pidin webinaarin tämmöisestä aiheesta kuin Superäly ja IBM Watson. Vastaavallainen esitys, noin tunnin pituinen. Siitä tulee niin sanottu viisauden anatomia, koska viisaus voidaan purkaa osa-alueiksi, niin kuin tässäkin kuvassa on. Esitys, mitä kertoo Google-haku, mitä yliopisto jo missio. Tämän tyyppisiä videoita. Ja pari vuotta toimittu, kuinka moni muu yritys on saanut 2 vuodessa aikaan monta kirjaa ja reilut toistasataa videota. No, tämä on leipätty ja päätyö. Lähtenyt liikkeelle 80-luvulta jo. Yritysmuotoisesti on toimittu. Ja konsulttina tutkijana väitöskirjan symbolista analyysistä, tutkimushistoria löytyy netistä. Ja mielenkiintoisia aiheita. Voiko kirja olla älykäs? Voiko kirja olla kiberneettinen malli? Kosmologia. Miten selittää avaruutta? Tämän tyyppisiä aiheita. Ja oma elämäuraakin on systeemi, joka sitä voi tarkastella intentionaalisuuden näkökulmasta, niin kuin tuossa kuvassa. Viisautta tarvitaan. Ja miksi sitä tarvitaan? Sitä selostetaan seuraavaksi. Miksi maailma ei opi? Monet kriisit pomppaavat pintaan. Jokainen meistä tietää. Ja voiko niitä korjata? Tässä on tämmöinen Pelittääkö sarjan video, tappaako yhteiskunta parhaat ideat? Olen sitä pohtinut 2017 vuonna. Mitä on viisaus? Mitä on resilienssi? Systeemien ajattelu on monipuolisempaa kuin tämä käytetty sana resilienssi, joka ennen korostaa sen henkilön omaa taitoa. Systeemien ajattelu voi kohdistua vaikka koko ilmastonmuutokseen, koko luontoon, minkä tahansa.
videossa kerrotaan systeemin ajattelusta ja toisessa kybernetiikasta, joka pystyy selittämään muun muassa luonnonilmiöitä. Mikä on viisauden tavoite? Minkä voitaisiin päätähdätä? Äsken mainitsemassani kybernetiikassa tuodaan esille ihanteellinen malli, viable system. Ja olisipa hienoa, jos yhteiskunta voisi sitä käyttää. Mutta vastakohtana tälle on ihmisten negatiiviset ominaisuudet. Tällainen oma edun tavoittelu, joka muuttaa kaupankäynnin esimerkiksi win-kautta-lose-ajatteluksi, kun se voisi olla win-win-win, jossa kaksi osapuolta ja yhteiskunta pärjäisi. Eikä haasteita. SWOT-analyysillä voi löytää haasteita, miksi yhteiskunta ei kehity, mutta jos ihmisiä ajattelee, niin siellä on ne omat juttunsa. Liittyy henkilöön, paikkatilaan. Elikkä ei uskalleta oikeastaan tarpeeksi hyvin kertoa niistä ongelmista, mitä nyt paljon on yhteiskunnassa. Keskustelun taso on liian huono. Sitten se menee riitelyksi helposti. Ja kun ihmiset ei tavallaan saa tarpeeksi tarkkaa palautetta omista virheistään, niin voi mennä semmoiseksi erilaiseksi poliittiseksi peliksi ja kaupankäynniksi, mitä onkaan. Ja se muutos vastarinta kehittymiseen, jos vaikka haluaisi edistää yhteiskunnan parempaa tilaa, niin siinä vastassa on nämä 9 asiaa, mitkä tässä tulee Peter Sengon aikana ja 90-luvulla asti kehittänyt, julkaissut kirjoissaan arkkityyppejä, joista tämmöinen perusarkkityyppi on takertuminen, eli jämähtäminen siihen omaan tilansa ilman avautumista ulospäin. Kilpailuyhteiskunta toimii joskin määrin, mutta monissa tapauksissa se ei toimi. Ja se pyrkii tietysti yritykset pääsemään monopoliin, jos niillä on jonkinlainen mahdollisuus. Jos ne yritykset pääsee monopoliin, niin se on sitten asiakkaille tosi paha tilanne. Ihmiset kilpailevat rahasta, vallasta, kunniasta eri tasoilla. Sitä on myös oma video. Sitten markkinatalous on todellakin voiton maksimointia yksityisellä puolella. Tässä on malli mistä tahansa systeemistä, markkinataloudesta. Taloudessa se voi olla joku yritys. Myöskin joku myyntipäällikkö toimii tällä tavalla. Sillä on nämä 4 niin sanottua suhdetta ulkopuolelle. Ja mä oon kuvannut niitä 10 toimintana. Niitä on enempikin, mutta 10 tärkeätä. Ja valtion tulisi lainsäädännöllä huolehtia, että näitä 10 ulospäin käytetään. Ja sitten kontekseissa siellä on niitä suhteita vielä paljon enempi. Arvoverkon sisäisiä kontakteja aina edelleen. Eli tämä on tietynlainen ongelma. Ja tämä viable system periaate olisi, että jos sitä noudatettaisiin, niin nämä ratkaisut olisi tietyllä tavalla itsestään selviää, että siellä hommat pelaa. Ja luottamus lisääntys, mikä saattaa nyt olla kallista, koska jos luottamus menee ja kaupat tyrehtyy ja kaikkea tämän tyyppistä. Ne on myös ongelmia. Tämä kulttuuri on pitkälti tuonut esille lean-ajattelua tämmöisenä tietynlaisena ihanteena, mutta jos meillä on toisella lasi puoleksi täynnä ja puoleksi tyhjä, ja siinä lean ajattelee, että miksi lasi on näin suuri, mutta systeemi ajattelee, että kenen vettä se on, onko se kestävää kehitystä, että siellä juodaan sitä vettä. Tämän systeemiajattelun rooli on hyvin paljon erilainen kuin jollakin optimistisella, pessimistillä tai lean-ajattelijalla. Samaten tässä toinen on tyytyväinen, toisella on liian vähän vettä. Ja lean-ajattelija haluaa laskuttaa lisää, ketä nyt voi enää laskuttaa, kun se on näin tyhjä. Mutta systeemiajattelija haluaa viedä sitä arvokasta ainetta kaikille tarpeeksi. Miten hankkeet epäonnistuvat? Voidaanko tämmöisiä mokia välttää?
inhimillisellä tasolla ihminen on erehtyväinen ja siitä monet asiat johtuu. On liian kiirettä, liian vähän kokemusta, kaikenlaisia. Esimerkiksi sosiaali- ja terveyspalvelu uudistus voi, tässä on mennyt jo monta kertaa näitä mutkia. On ollut liian isoja tavoitteita ja sitten on pienennetty, supistettu. Ei päästy investoimaan tarpeeksi ja on hukattu tavoitteita. Tehty kompromisseja. Ja on taisteltu yhteisistä resursseista. Näin se homma menee valitettavasti. Ja kun tämän tietää etukäteen, niin projektit pitäisi oikeastaan suunnitella sillä tavalla, että näitä sudenkuoppia ei kovin paljon päästäisi kompuroimaan. Nyt sitten, mitä metaalipisto on, mitä se haluaa olla, kuvataan tässä kohdassa 3, systeeminen linjaus. Ja esimerkiksi ilmastonmuutos on yksi aihe, mutta tässä kun lähdetään liikkeelle, yleensä viisautta edistämään, niin opitaan, katsotaan, käytetään omia aisteja hakemaan sitä tietoa, päätellään ja opitaan. Ja sitten kun siellä tulee konfliktitilanteita, niin tätä kestävyyttä, henkistä kestävyyttä siellä täytyisi olla. Ja jos se ei riitä, halutaan tehdä jotakin uudenlaista, esimerkiksi edistää systeemiajattelua, niin se vaatii pitkää pinnaa. Ja se on sitten kamppailua näitä Schengen arkkityyppejä vastaan. Ja kouluttaminen on yksi lääke sitten siihen, että tulee tieto, että on tämmöistä addiktoitunutta asennetta, niin kouluttamalla näitä eri näkökulmia politiikasta lähtien, niin saadaan ihmiset ymmärtämään, että tämmöinen monitavoite optimointi ja suunnittelu on se paras juttu. Ilmastonmuutos on tässä tämmöinen idea, joka tuottaa nimenomaan ongelmia koko yhteiskunnalle eri toimijoille. Ja systeemiajattelun avulla voidaan ilmastonmuutoskin muuttaa tämmöiseksi sektorikaavioksi, jossa on sitten alaosia, eli kaikki esimerkiksi kasvihuoneilmiö löytyy tuolta teorian osalta. Kuinka se sitten otetaan huomioon ja ymmärretään yhdessä. Tähän metaalipiston aiheeseen liittyy opettaminen, viestintä, viestintäinen parantaminen ja metodologiakehitys. Tässä on näitä ideoita, holarkia, kybernetiikka, hyvin monta eri aihetta. Ja metodiikka on tämmöinen, sanotaan niin kuin monimutkaisen ja vaativin kehittäjän kannalta. Kehittää semmoisia tapoja tuoda parempaa visuaalisuutta, rationaalisuutta ja näin edelleen. Systeemi ja diagnostiikka, miten voidaan arvioida semmoisia systeemeitä, jotka on epäillä, että ne toimii haitallisesti tai sitten ne on täysin, eli tavallaan julistetaan jonkinlainen päätös. Ja systeeminen johtaminen on sitten tavallaan tämmöinen ylinarvo tässä prosessissa. No, tämä metaaliopiston tausta on persoonallinen, se on tullut pitkällä ajalla, ja se on tämmöinen valitettava toteus, että Suomessa ei oikein saisi korostaa sitä, että on jotakin keksinyt ja tuonut eteen jotain arvokasta, henkisesti arvokasta, koska halutaan julistaa nämä amerikkalaiset, japanilaiset arvot ja kouluttaa niitä, koska niistä saa helposti rahaa. Tämä ei ole helppo reitti, että lähtee Suomessa kehittämään systeemiajattelua, kybernetiikkaa, metodologiaa, mutta sitä varten Suomessa on korkeakoulujärjestelmä, että se antaisi mahdollisuuden kehittää Suomessakin uudenlaista viisautta. Kyyniset ihmiset, kun ne toimivat negatiivisella tavalla vastarannan kiskina, niin ne tavallaan sitten haittaavat tutkimusta. Ja mielipideet on aika lailla ristiriitaisia suhteessa valtakunnan tahtoon. Mä olen oppinut USA:ssa, Piilaaksossa jopa, näitä tämmöisiä yrityksen idean edistämisen tapoja ja asennetta, ja se näkyy näissä videoissa. Ja systeeminen ajattelu, systeeminen filosofia on semmoinen, että se kehittyy vaiheittain. Ehkä ajaolo, että nuoret ihmiset ei välttämättä pysty tämmöistä heti omaksumaan. IT-ajattelu, IT-teknologia on hyvä tausta. Se on ollut minulle hyvä tausta lähteä tämmöisiä malleja kehittämään. Tiede
on täynnä systeemisyyttä. Puhutaan kompleksisista systeemeistä, jonka mukaan sitten muu tiede jotenkin arvioidaan, että kuinka kompleksisia eri tieteen alat on, esimerkiksi psykologia ja IT-ala ja näin edelleen, humanistiset tieteet. Kompleksisen systeemin määrittely Wikipediassa on tämän näköinen. Siellä on tämmöiset sektorit. Ne ei ehkä ulkopuolisille paljon kerro. Puhutaan organisoitumisesta ja emergenssistä. Ja ne on niitä saavutuksia, että jos systeemi organisoituu, niin silloin se on fiksu ja se ajallaan kehittyy parempaan suuntaan. Ja jos se tuottaa emergenssiä, niin sitten se saa oikein hyviä arvoja ulospäin näkyviä. Systeemisiä näkökulmia poimittuna Wikipediassa on valtava määrä. Siellä on monta kymmentä erilaista aluetta systeemikrevijuonelle, mitkä erityisesti siellä tuodaan esille. Ja kaikki nämä kompleksiset systeemien ominaisuudet ja sitten erilaiset systeemiset määritelmät, kun ne muuttaa tähän meta-yliopiston filosofiaan, niin niissä tuleekin jo suhteellisen selkeitä. Näillä eri sektorilla on oma roolinsa ja niitä voi tavallaan ajatella yhdistelemällä näitä systeemeitä päästä semmoista meta-ajattelua kehittämään. Mutta itse projekteista lyhyesti, että monesti epäonnistuu, niin kuin kaikki tiedämme. Tässä on yksi idea, miten saataisiin IT-projektit onnistumaan. Katsotaan käyttöön näitä ideoita, mitä mä tuossa esille, kybernetiikkaa, kognitiotiedettä ja näin edelleen. Se on haasteellista kyllä, mutta tässä olisi semmoinen porrasasteikko, jota myötä löytyisi semmoisia arkkitehtuureita, jotka voidaan muuttaa koodiksi. Vaiheen vaiheelta idea sitten valmistuskoodiksi asti. Meta-yliopisto esityksiin liittyy voimakkaasti metakognitio, tarkoittaa sen tietäminen, mitä tiedetään. Ja tässä on kuusi erilaista tunne-elämystä siihen liittyen. Valistetaan jotain rationaalista. Mikä on rationaalista? Demonstroidaan tätä systeemiajattelua. Esitellään PowerPointin ja YouTuben käyttöä näissä. Se on metaopettamista. Esitellään jotain käsittämätöntä, esimerkiksi miksi sote-uudistus kaatuu. Sitten sen tulee tämmöinen idea, että pitää katua. Kun joku asia menee mönkään, meillä kaikilla on tapana joskus erehtyä, ja pitäisi tietyllä tavalla muuttua sad-tilaan. Sitten vielä loppu huipennus tässä, love-symboli, miten asian pääsee käsiksi metodiikan avulla. Näitä kuutta asiaa näissä videoissa käsitellään. Tämä on sitä metakognitiota. Miten meta-yliopisto määrittelee näitä arkkitehtuureita itselle ja muille? Identiteetti lähtee ihmisestä. Se pitäisi uskaltaa tuoda rohkeasti esille. Ja se on oppimista. Tässä puhutaan täsmäoppimisesta, että voi oppia itse mitä tahansa, mistä tahansa. Se on meta-yliopistoajatus. Täsmäoppiminen on siirtymistä omalla kognitiivisella kartalla. Kun tietää jotain, niin siinä sen tiedon ympärillä tiettyyn suuntaan kohti synteisiä ja hyvinvointia. Tässä on systeemin inputti. Tätä me jo tiedetään tai me haetaan tätä tietoa ja sitten tulee se synteesi tänne kuvassa oikealle puolelle. Ja aikaan myötä se muuttuu hyödyksi. Kun huomataan, että miten sitä evaluoidaan ja sovelletaan, niin siitä tulee hyötyä. Siinä on kartta. Tämän mukaan identiteetti lähtee kehittymään. Kenelle tahansa, jos sitä tietoa pystyy vain omaksumaan, eikä addiktoidu. Sitten tekoäly taustalla on hyvä määritellä tämmöisiä kognitiivisia askelia, että meillä on kone, ensin yksinkertainen kone, joku termostaatti, se on alkeellinen systeemi, ja kuinka siitä päästään kohti yhä monimutkaisempaa ja huikean vaativaa konetta, superälyä, niin kuin mä tänään webinaarissa esitin, kollektiivinen äly on yksi esimerkki. Viable System -periaatteessa tuodaan esille tämmöisiä tasoja, nämä numeronat ei mene ihan kohdalle vastaan. S1 on täysin itsenäinen kone, konehan se on tuollakin, ja S5 korkein taso on yhteinen identiteetti ulkopuolisen ympäristön kanssa. Joku Google esimerkiksi pyrkii tämmöistä luomaan. Kaikki yritykset pyrkii luomaan, mutta harvat onnistuu siinä kovin hyvin. Arkkitehtuuria voi kuvata hunajakennumallilla itselle tai muille. Jos on päässyt hillotolpalle, niin siellä pitäisi toimia hyvin. Muuten tulee
tietyllä tavalla voi tulla pakit. Jokaisella kennolla se voi olla palvelukykysolu, on niitä systeemisiä soluja, niin niillä on tavallaan samanlainen ihanteellinen malli, jos vaan halutaan näin soveltaa. Tässä on esimerkki koko yhteiskunnasta, että siellä on näitä palvelukenttiä, niillä on tietty logiikka, että vasemmalla on inputit ja oikealla on outputit. Siitä mä oon kirjoittanut esitelmää nyt tuossa Meta-yhteiskunta-videossa, joka kertoo uutuuskirjasta ideakirja yhteiskunnan pelastamiseen. Niin tässä se pelastaminen tapahtuu, kun näitä soluja vähän kehitellään eteenpäin siltä hunajakennosta. Tässä on esitys metayhteiskunnasta, joka on tämmöinen idea, utopia, tietynlainen malli, joka lähti siitä, että meillä on arvo, määrittely, lähdetään arvoista, ihmisten arvoista liikkeelle, kehittämään sitä tämmöisellä neljän mallin periaatteella, joka tuli tuossa äsken kerrottua jo, whole system change. Niin tämmöinen periaatehan on ulkoisesti helppo suunnitella. Tietokonepelissä kuka tahansa voi tämmöisen tehdä, riippuen siitä pelin ominaisuuksista. Ja me voidaan kehittää tämmöistä kognitiivista mallia hyvinkin pitkään, vaikka UML-tekniikalla, systeemiajattelun tekniikalla, miten se ihanteellinen yhteiskunta toimisi, eli raha vaihtuu ja palvelut vaihtuu, täällä on inputit ja outputit, mutta käytännössä näin ei tehdä, vai toimiko se sittenkin, niin tämä on semmoinen haaste, mitä Meta-yliopisto haluaa edistää. Ehkä pelillistämisenkin kautta, mikä on yksi näistä Suomen tai maailmanlaajuisista radikaaleista innovoinnista, yhteiskunnan muuttaminen pelilliseksi. Kokonaisuuttahan yhteiskunta tavoittelee, ja Viro on jo lähtenyt kehittämään tämmöistä väylää. Siellä on fyysinen väylä ollut toiminnassa jonkin aikaa. Eli nämä eri palvelut ja muut vastaavat pankit ja teknologiat, valtion tarpeet toimii, sopii yhteen. Siellä on tietty väylä. Ja tätä periaatetta voi kehittää, laajentaa. Eli siellä on erilaisia muita asioita kuin pelkästään rahaa. Tietyt tositet tiedot, niin siitä saadaan tämmöinen monipuolinen palveluväylä. Ja niin sitten Viro todennäköisesti tekeekin. Suomi ei tässä ole kovin pitkällä, valitettavasti. Meta-yliopisto käsittelee tietoa, pyrkii edistämään sitä hyvin syvällisesti, steriilisti, riippumattomasti, objektiivisesti. Eli tässä on tietynlainen kognitiivinen agentti, jolla on oma muistinsa. Se voi olla henkilö tai tietokone, robotti. Mikä tahansa. Se voi olla keinoaisteja tai sitten se voi olla ihminen, joka sitten siinä ottaa sitä tietoa vastaan. Ja tässä on Wikipedia mallinnettu näillä keinoilla. Sitten voidaan käyttää Wikipedia-ominaisuuksia hyväksi, laajentaa tai jollakin toisella tietokoneella saada aikaan samanlainen mallintamissysteemi, että tämä henkilö nopeasti tehokkaasti oppii vaikkapa kaiken organisoitumispuolen mistä tahansa aiheesta, mitä siellä Wikipediassa on. Ja jos on tämmöinen systeemin käsitys henkilöllä, niin se tietää todella, että mikä siellä on organisoitumiseen liittyvä. Wikipediassa on oma tarkistuslogiikka, joka siellä korostaa, mutta sitten niissä sovelluksissa on oma tarkistuslogiikka, oma organisoitumisperiaate. Samaten toteutumis käytännön piirteet löytyy jokaisesta artikkelista, sen mukaan mitä niitä sattuu sitten siellä olemaan. No, sitten puhutaan esimerkkinä työstä. Et työ on abstrakti asia, mutta se on muutettu tässä konkreettiseksi. Ja siinä on systeeminen malli, jossa on 3x3 sarake ja rivi, eli 9 solua, ja keskellä on työvaihdanta-arvona, missä tapahtuu sitä, että josta pitää saada jonkunlainen korvauspalkka. Tuossahan se onkin. Niin tässä on muutettu tämä semmoiseksi vuokaavioksi lasilaatikoksi, jossa eri suunnista tulee informaatiota, rahaa, palvelua, mitä siihen tuleekaan. Ja kaikki ei toimi niin kuin haluttaisiin. Tämä ei toimi niin kuin robottien välisessä yhteydessä, vaan sillä kun siellä on ihmisiä mukana, niin on ne omat hankaluutensa. Ja nämä 12 asiaa, mitkä täällä on, vaikseimalla on, niin ne on selostettu, että minkälaisia ongelmia siellä voi olla. Koulutus ei ehkä välttämättä toimi ja näin edelleen.
Niin tämmöisiä asioita, jos analyyttisesti, systemaattisesti Suomessakin aktiivimallin sijasta esitettäisiin, pohdittaisiin, niin saataisiin työllisyyttä nousemaan varmaan hyvinkin korkealle tasolle. Tarvittaisiin vaan tämmöistä analyysisyyttisyyttä. Ja sitten kun kartoittaisiin eri ihmisiltä näitä ominaisuuksia, mitä ne oikeastaan haluaa, niin sitten alkaisi elinkeinoelämä toimimaan paremmin. Se voi olla pienestä kiinni. No, Meta-yliopisto on pyrkinyt hakemaan kontakteja, mutta se ei välttämättä näissä oloissa kovin hyvin edisty. Tavoitteena on saada semmoinen ekosysteemi, joka kehittyy ja oppii kehittämään systeemisyyttä, viestintää näitä virteitä, mitä tässä on. Tässä videossa on neljänlaista eri periaatetta. Yksi on tämmöinen linjaus, mikä tässäkin on. Sitä esitellään tämmöinen käsitearkkitehtuuri, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kohtaa, ja sitten se muuttuminen on tämä 7 kohta. Se toinen vaihtoehto on tämmöinen pelittääkö, avoin kysymys, tappaako yhteiskunta parhaat ideat, ja siihen itse kukin voi vastata. Tämä esitellään vain idea tai semmoinen kysymyksenä, ja jokainen voi itse vastata. Se olisi akateemista keskustelua. Sitten seuraava C-kohta on tutkimus- ja kehitysvideoita, jotka voi esitellä mitä tahansa ja selittää. Esimerkiksi Deutsche Bank on romahdusvaarassa. Tämä on tehty 2 vuotta sitten tämä video. Ei se vielä ole romahtanut. Mutta tämä esitys ennakoi sitä, mitä siinä voi tapahtua ja selostaa, miten asiat voisi tehdä paremmin, jos tämmöisiä selviä ehdotuksia olisi olemassa. Sitten polttopistevideot on vielä tämmöistä rakettitiedeperiaatetta, eli kun rakettitiede esimerkiksi tällä lailla sitä selitetään, että 1000 sanalla, englanninkielisellä sanalla pyritään kuvaamaan mikä tahansa aihe. Esimerkiksi kybernetiikka sanallisesti, niin Meta-yliopisto pyrkii kuvaamaan sen systeemisesti ja visuaalisesti, joka on paljon tehokkaampaa kuin tämä sanojen käyttö. Sanotaan, että yksi kuva selittää enemmän kuin 1000 sanaa. No mitenkä Meta-yliopisto voisi toimia, niin yliopistolla Suomessa ei ole mitään tähän asiaan liittyvää. Ne ei ymmärrä metatieteellisyyttä ollenkaan, monialaisuutta ehkä jonkun verran, ja tekoälyinen jonkun verran tutkii omalla tietyllä tavalla rajoittuneella tavalla, ja systeemisyys, systeemianalyysi on yksi laboratorio, mutta se on hyvinkin kapea-alainen toimija. Joka systeemi ja filosofia ehkä ei saa Saarinen kouluttaa. No, Meta-yliopisto jatkaa kartoittamista, koska se haluaa, että yhteiskunta toimisi paremmin. Erilainen hissipuhe tässä on, että tämä puolusteleva hissipuhe, että Meta-yliopisto ei ole itsekkäästi ottamassa mitään keneltäkään, eikä sitä tarvitse pelätä, vaan tuottamassa pelkästään hyvää omalla pitkällisellä asiantuntemuksella. Sitten kehittymiseen tilannearvio. Mitä ollaan tehty? No, tässä on konkreettisia tuloksia. Videoita on valmistunut suhteellisen paljon 2 vuodessa. Ja kirjoja 3 kappaletta. Ja kirjat kehittyy systeemisesti myöskin. Niin kuin on tarkoitus tietysti soveltaa sitä, mitä on oppinut. Eli ensimmäinen kirja oli arkiajattelusta, systeemisyyden perusominaisuuksista. Toinen on yhteiskunnan systeeminen kehittyminen. Tämän kirjan nimi on vähän muuttunut. Ja 3. on ideakirja yhteiskunnan pelastamiseen. Sitten on tulossa 4. systeemiajattelun soveltamisesta vuonna 2018 valmistuu. No, mitenkäs Suomesta saisi feedbackia, eli se oppiskehitys tulisi adaptiivinen. Ruotsissa on jo tähän suuntaan menty, eli siellä kartoitetaan Ruotsin arvoja, mitenkä ihmiset suhtautuvat, mitä ne haluaisi kehittää. Esimerkiksi työviihtyvyys täältä löytyy. Talouden stabiilisuus, ne on että tärkeimpiä asioita, mitä ruotsalaiset haluaa kehittää. Täällä on niillä prosenttiosuuksia 50, eli joka toinen on maininnut näitä työtilanteiden parantumista. Huolissaan työllisyydestä nimenomaan, se on kaikkein tärkein huoli ollut Ruotsissa. Jos poliitikot lähtisivät huolehtimaan siitä näissä haastatteluissa, mitä siellä Sergelintori on tässä, niin tehdään silloin vuotoisia tutkimuksia, niin seuraavissa vaaleissa voisivat sitten poliitikot ottaa niitä asioita käyttöön tietysti, mitä kansa vaatii. Semmoinen feedback tästä
ketjusta tietysti selvästi on havaittavissa. Täällä on säätökohde, kehityskohde X, joka on kansalainen, ja sitten tässä on tietynlainen hyvä säätäjän periaate. Se poliitikko myöskin on tässä ketjussa mukana, sitten Suomessa eduskunta ja Euroopan yhteisö. Tämä muodostaa tämmöisen monitasoisen ketjun. Ja jos se ketju katkeaa sieltä, niin se voi aiheuttaa ongelmia. Sen pitäisi toimia molempiin suuntiin nämä nuolet. Sitten homma pelaa. No mitenkäs Suomi elpyisi tästä? Suomella on omia harmeja. Kommunikointi ei tänä päivänä niin kuin politiikan tasolla ainakaan toimi. Siinä on niin paljon ollut ongelmia ja haasteita joka ikisenä päivänä uutisissa. Pitäisi päästä sen sijaan tämmöiselle ajattelulle, että kaikki virtaa. Eli kaikki resurssit tavallaan pitäisi valjastaa siihen, henkiset resurssit, myöskin henkinen pääoma, että sitä voisi hyödyntää. Ja tämä periaate on Barrettin kaaviosta. Barrettin periaate, joka on yli 20 vuotta vanha teoria, toimii erityisen hyvin tänään. Lähtee Maslowin tarvehierarkiasta liikkeelle kohti ekosysteemien ajattelua, joka on tämmöinen uusi ajattelutapa. Täällä alhaalla on kolme, jossa on pelkotiloja. Ja jos pelosta päästään eroon avoimuuteen, niin sitten alkaa tikittämään täällä. Se voi hyödyntää kybernetiikkaa, tahtotilaa ja näitä fiksuja ihmisen ajattelun muotoja. Näin voidaan ajatella, että mitä enempi palveluja sillä yhteiskunnassa on, niin kuin lukumäärä toimintatasolla, niin sitten aina saaja saa hyötyä, antaja saa hyötyä. Yleensä se näin on, että palvelut on tämmöisiä hyödyntuojia. Ja se antaa sitten aihetta, että siellä molemmat nämä kaksi saa hyötyä, ja sitten se yhteiskunta vieläkin pääsee, jos sitten maksetaan palkkaa, niin pääsee verotuloja saamaan. Ja se lähiympäristö hyötyy, niin saadaan oikein positiivinen tulosaika. No, kun tässä on hyvin positiivisia ideoita, niin miten tämä saataisiin maailmanlaajuiseen käyttöön? Tai ainakin jonkun verran etenepää. Miten maailmaa voisi muuttua? Whole system change. Siinähän se tuleekin. Sen periaate on ihmisten näkökulmasta kerrottu. Tässä Joan Barclayn videossa teoriassa hän kouluttaa maailmanlaajuisesti enempi sieltä kaukana Aasiassa, Singaporesta lähtien, mutta tulee myöskin Suomeen kouluttamaan näitä asioita. Eli hän kertoo näistä henkisistä muutoksista, miten ihmisten mielimuutos, käytettäminen muutos ja miten kulttuuri tavallaan, miten nämä asiat liittyy kulttuuriin. Suosittelen kovasti tämmöisiä moduuleita kuunnella ja katsoa. Se sama asia, minkä John tuossa äsken toi esille, niin olen muuttanut ja laajentanut. Eli tässä lähdettäisiin esitistämään jotain suurta ideaa. No esimerkiksi meta-yliopisto-idea tai sähköautoja, niin kuin Volvolla on iso hanke. Tässä olisi sitten Volvon sähköautot ja tässä kohdassa 16 Volvo olisi saanut menestystä kovastikin sillä sähköautokonseptilla ja luontokin voisi ehkä vähän paremmin. Nämä eri kohdat on tämmöisiä oppimisalueita, niistä voisi tehdä omia esityksiä, videoita kasapäin sopivasti järjestyneenä, ettei ihan sinne tänne huita. Vaan tämä tuo sitä järjestystä, miten saisi käyttöön ja edistymään nimenomaan ihmisistä arvoista lähtien asiakkaiden näkökulmasta hyviä tuotteita ja palveluita. Siinä se koko maailma lähtisi muuttumaan. 16 kohtaa. Tässä on tämä Johnin esitysvideo. 4 eri näkökulmaa. Kulttuurisysteemi, käyttäytyminen ja ihmisten mielet. Perustuu Wilberin kaiken teoriaan, integral theory. Ja pitäisi päästä sitä jäykkyydestä joustavuuteen. Ei muuta tällä kertaa, että tämä oli esitys viisautta tavoittelemassa. Kiitoksia mielenkiinnosta ja tervetuloa katsomaan jatkossakin, jospa tässä viisastetaan vielä lisää ja lisää, koska tämä aihe on iso ja laaja, eikä se tavallaan koskaan lopu. Aina on kehittämistä. Ei muuta tällä kertaa. Kiitoksia mielenkiinnosta ja moi!